Moikka! Moi! Tervetuloa katsoa Euroviisu-videota. Meidän kanssa. Woohoo! Hyvä Suomi! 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 Huomaatko, me ollaan panostettu? Täällä on kaikki niin kuin tällaiset maalaukset, kasvomaalit sun muut. Meillä on vihreät paidat. Sulla on kyllä määrävärin bolero. Väärtepäin. Sitten on vihreitä syötävää ja juotavaa. Herkkupuoli. Näitä sai metsästää. Käytiin kaupassa, niin oli kaikki vihreä mennyt. Ja iltapalaksi meillä on vielä sitten vihreitä jogurttia. Mahdollisesti. Tai sitten se on sellaista sinikeltaista Ukrainaa kannattavaa. Niin. On siis kaikki vihreä elintarvikeväri. Ihan kaikki, mikä irtoaa vihreänä, niin kaupasta mennyt. Loppu. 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 Sold out. Kääriä on Suomen esiintyjä edustaja. Suomen edustaja. Representing Finland. Okay. Tämä menee hyvin. Mitkä siellä on sun ajatukset kääriästä? Onko ne muuttunut nyt jotenkin tässä muutaman kuukauden aikana? Mä voin katsoa sua. Tervetuloa Tepulinimeen. Ajata tonne. Täytyy sanoa että... Joo, ei sanota. Ei sanota mitään. Mä en tiedä, mikä naurattaa. En mäkään. Sattuu vatsaa, silmät vuotaa. Mullakin vuotaa silmät. Posket punottaa. Nenäkin vuotaa. Milloin olisi taas niin kuin näin paljon naurannut mihin? Täytyy sanoa, että tässä parin kuukauden aikana ehkä, mitä tässä UMK:sta on kulunut, niin aika paljon on muuttunut se oma niin kuin ajatus kääriästä. Me luvattiin silloin UMK:sta videota. Se ei ihan ehtinyt tähän valmistua. Kovasti olisin toivonut, mutta tässä pikku klippi meidän sen aikaisista niin kuin kääriä ajatuksista. Näiden tarinan kerronta on paljon mielenkiintoisempaa niin kuin se edellisen. Niin on. Täytyy siitä pisteet. Antti tulla. Yllätä minut positiivisesti. Please. Okei. Okay. Ainakaan vielä ole vakuuttanut. Varmaan mun ilme on hyvä seuraa. Ja oikeesti. Sellainen sitten. Joo. Sanon, että apua. En tiedä, mitä mä sanon. Jos ja ilmeisesti kun toi edustaa Suomea, niin voi apua. Niin, mä en oikeasti edes tiedä, mitä mä sanon. Mut siis kääriä sai niin kuin asusta ja lavasteista multa pisteitä. Mulla oli asusta ja lavasteista 2. Mä en tykännyt niistä yhtään. Mulla on laulu 1. Mä en kestä tota. Enkä. Siinä on se loppu, niin kuin säkin sanoit, että loppuosa on ihan ok, mutta se alku on semmoinen. No joo, mut se pilaa. Mä en vaan niin kuin voi kuunnella koko laulua, niin se on 1 ja piste. Hänen lopullinen pistemääränsä on 530. Eli se oli se joku 400. Aika, niin. Mitä mä sanoisin? 450 jotakin. Mitä 452 tai jotain. Heitin. Mä en ymmärrä vieläkään, mikä tässä viehättää niin paljon porukkaa. Minäkään. Suomen UMK. Kilpailun voittaja on selvillä. Ja se on kääriä. Lähde sille. Hyvin ennalta arvattava lopputulos.
huima pistemäärä sekä kansainväliseltä raadilta että yleisöltä. Sille oli yllätyksenä, että kuinka paljon se oikeasti yleisöltä sai pisteitä. Tosi, tosi, tosi paljon. Ja kyllä, olen iloinen hänen puolestaan. Toivon parasta siellä Liverpoolissa. Joo. Ei oltu ehkä ihan kovin innoissaan silloin siitä, että Kääriä voitti UMK:n ja on Suomen edustajana. Mutta täytyy sanoa, että nyt joo, biisi kun on soinut paljon, se on tullut tutummaksi ja muuttuu koko ajan paremmaksi. Mutta mikä mua eniten niin kuin Kääriä sihastuttaa, niin on se sen persoona. Että kaikki ne lehtijutut, kun se kadotti takin, kävi siellä vierailee. Kaikki yritykset puhua enkkua ja niin kuin, se vaan muodostaa niin symppiksen kuvan siitä ihmisestä. Että mä jotenkin sitä ihmistä fanitan tällä hetkellä. Niin mäkin. Vaikuttaa niin semmoiselta rennolta ja hauskalta tyypiltä. Jep. Mitäs? Semmoiselta niinku, ja se sanoo, semmoista aidolta. Että se ei niinku edes yritä edes esittää mitään. Niinpä. Just se. Miten meillä on sun ajatus tosta biisistä? No mä oon samoilla linjoilla sun kanssa, että silloin UMK-aikoihin mä olin sillä, että suoratannut tämä hirveä biisi, että mä en jaksa yhtään kuunnella tämmöistä ihmeellistä yrinää, mutta nyt kun sitä on niin paljon kuullut ja kuunnellut, niin nyt se onkin ihan hyvä ja mekin ollaan pitkin päivästä hoilattu tänään. No ja ei voi mitään, kun se pyörii tuolla päässä. Ei tarvitse nähdä, kun joku vihreä väri, niin se alkaa heti soimaan päässä. Joo, ja hei, tuossa käveltiin kaupungilla, niin mä olin jo silleen, toi lokkiraakku, se raakku tsa-tsa-tsaata. Sitten haukkui joku koira, niin se haukkui silleen niin kuin tsa-tsa-tsaa, niin hau, hau, hau. Ja niin kuin tunkee kaikkialle, mä sekoon kohtaisesti. Onneksi tämä on tänään ohi. Ehkä, paitsi että minkälainen hullun myllytys sitten huomenna on, jos sattuu voitto tulemaan. Ja vaikka ei voitto tulisi, niin mulla on vahva epäilys, että meillä töissä jatkuu. Siis niin. Lapset on laulanut tsa-tsa-tsaata tässä jo pitkän tovin ja on niin kuin ihan hulluna siitä, niin kävi miten kävi, niin mä luulen, että ensi viikko menee töissä kyllä ihan tsa-tsa-tsaana. Sieltä tulee kuule teidän lapset vihreissä boleroissa. Todennäköisesti. Mutta tuosta kun vähän niin kuin vihjailit, että ei tiedä miten käy, niin mitä sä luulet? Mitkä mahikset Suomella on? No täytyy sanoa, että niin kuin monen vuoteen mulla on ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa semmoinen tunne, että voidaan jopa voittaa. Mm-hmm. Mutta jos se ei voiteta, niin kyllä me siellä sanotaan top vitosessa ollaan. Mm-hmm. Ja just luettiin uutinen niin kuin juttu, että se, että Suomi olisi top vitosessa, niin olisi jo niin kuin historiallista, että Lordi on ainoa, joka on niin kuin päässyt siihen. Kyllä. Että olisi toka kerta olisi top vitosessa, niin sekin olisi jo iso saavutus. Niinpä. Ja pitäisi olla tyytyväisiä siihenkin. Et joo, kaikki toi pyöritys, mikä niinku Kääriän ympärillä nyt on ollut, niin on jotenkin ollut niin voimakasta, että se on luonut itsellekin sellaisen niinku ajatuksen, että hei, tässä voisi olla potentiaalia, tässä voisi olla mahiksia. Ja mikä yllätys on ollut itselle, että kuinka suosittu se on ollut niinku pitkin maailmaa, et ei pelkästään Suomessa. No jep, todellakin tuolla muualla sitä kans vedetään ihan täysillä, mutta täytyy sanoa, että kyllä varmaan niin kuin oikeasti Ruotsi on se pahin vastus. Varmaan. Loreen nimellään niin kuin saattaapi viedä jo pelkästään. Mutta just puhuttiin tänään Ellan kanssa, että me toivottaisiin, että Loreen ei voittaisi, koska se on kerran jo voittanut, niin se tuntuu se epäreilulta, jos se voittaisi uudestaan. Ja ihan toi biisi, se on hyvä, mutta ei se nyt euforiaan verrattuna niin kuin ole mitään. Mutta sitten mä sanoin kanssa, että siellä voi olla niinku just tämä joku unicorn-biisi, joka on TikTokissa, niin että yllättääkö sellainen? En tiedä. Niin. Saa nähdä. Mutta sitten toisaalta siis voitti Suomi tai ei, niin jotenkin mä näen, että ihan niinku todellinen voitto on ollut jo se, että kuinka paljon näkyvyyttä tämä kaikki on tässä Suomelle tuonut. Just se, että kaikki media ympäri, no varsinkin Eurooppaa, mutta myös muualla on ollut kiinnostuneita. Suurin osa tietää tällä hetkellä Suomen tsa-tsa-tsaan. Niin kaikki se näkyvyys jo niin ihan valtava voitto. Ja sitten on hauska miettiä tätä kaikkea niin kuin
tuotteistamistakin täällä niin kuin Suomessa, joo, että on vihreitä leivoksia ja mitä kaikkea vihreitä kaupasta on vihreitä, eli tarvikevärit loppuu. Ja... Nimenomaan. Kaikki on vihreitä tällä hetkellä. Niin, ja sitten on tsa-tsa-tsaa, pina coladaa ja jep, et... ei yrityksistä huolimatta löydetty. Mm, niin, mutta ei siis tollaista ei ollut Törasmuksen tai ei. Blind Channelin tai näiden niin kuin viimeisten kohdalla ei ole. Se, niin. Et joku tässä on silleen special. Niin no. Miten siellä, onko meillä jotain nippelitietoa näistä euroviisuista? No hei, hyvä kun kysyit. Totta kai meillä on tällaisia jänniä faktoja. Tiesitkö sä, että Kärjällä on taustalaulaja siellä kopissa, no, jossain lavan, missä lien vieressä tai takana? Joo, tiesin, mutta siis en ole ennen tiennyt. En mäkään, en ole niinku... pari päivää sitten niin. Luin jostain lehdestä tai netistä. Mm-hmm. Ei ole niinku ennen noista aikaisempien tällaisten Suomen edustajien osalta tullut esiin. Niinpä. Ja siis niin kuin ylipäänsä se, että se on tosi tarkkaan rajattu, että montako ihmistä esiintymiseen saa kuulua. Okay. Et siihen saa liittyä vaan se 6 henkilöä, oli ne sitten lavalla tai siellä kopissa. Et jos yksi on lavalla, niin sulla voi olla se 5 taustalaulajaa. Ja. Tai jos sulla on 5-henkinen bändi, niin sulla voi olla vaan se 1 taustalaulaja, niin kuin tässä tapauksessa, niin kuin, että Kääriä ja 4 tanssia, niin siinä on jo 5. Niin ei voi olla enää kuin se yksi siellä laulamassa. Okei. Okay. Sitten toinen, josta on laulamiseen liittyvä, oli myös se, että sekin niin täytyy olla livenä siellä niin. Laulamassa. Ei saa olla playbackinä. Siis mä kannatan. Mäkin. Tykkään siis. Aina tulee monesti, mekin ollaan niin kuin jostain oltu silleen, että no toi on varmaan playbackinä, vitsi, niin. Kuulostaa ihan siltä ja oispa kunnon liveni. Siinä on ihan eri jotenkin fiilis ja meininki, kun se tulee ihan livenä, mm-hmm. Kun se tulee jostain nauhalta ja sitten vaan suu liikkuu, mutta näitä ei tule. Et toki täytyy ollakin silloin myös niin kuin kunnossa, niin. Että pienetkin virheet näkyy ja... Niin se on jotenkin paljon raadollisempaa. Niin no, kuuluu kaikki äänenvärinät sun muut. Mikä ehkä näkyy vähän siinä semifinaali niin esityksessä niin kuin Suomenkin kohdalla. Toivotaan, että tänään ei. Ja kun Kärjällä, mitä mä oon ymmärtänyt ja lukenut, sillä ei vissiin se laulu ole kuitenkaan se vahvin. Mm. No joo, toi on kans, niin kuin, että kun on lehtijuttuja lukenut, niin sit siellä on just, että Finnish rapper. Silleen, ei mikä räppäri, että en mä tosta saa niin, kuin niin paljon räppiä erota. Mut sit just kun kuunneltiin joku vanha sen biisi, niin kyllähän se nyt oli ihan selkeästi räppiä. Joo. Niin ehkä se just tähän lauluosuuteen kanssa niin kuin vaikuttaa, että se ei ole se ykkösjuttu hällä. Mut joo, paljon on tullut sellaisia juttuja, mitä... Ei ole niin kuin aikaisemmin ehkä nostettu edes esille, kun pisteet muodostuu niistä yleisöäänistä ja sitten sen kansainvälisen raadin pisteistä, niin mä oon ainakin luullut, että ne katsoo myös tätä samaa lähetystä ja sitten kun tämä päättyy, niin tekee päätöksiä ja niin. Soittelee sitten tuonne lähetykseen. Mutta ei. Ne on katsonut jo eiliset esitykset kenraaliharkoista ja... tekee niinku sen perusteella ne. Vähän sillain raadollinen, tai siis miten mä sanoisin, pelottava ajatuskin, että ne niinku kenraalin jo arvostelee, koska tää voi olla huomattavasti parempi, mitä se on kenraalissa ollut. Ja on tää nyt siis ihan todennäköisesti onkin parempi, että vaikka kenraaliskin vissiin on yleisöä niin. Kuitenkin, mutta et onhan tähän varmasti se niinku sellainen lataus. Niinpä. Sitten ihan erilainen. Pääpäivä ja päälähetys, niin. Jep. Hei, ruvetaanko me jännäämään? Otetaan liput kouraan ja tai piiloudutaan niiden taakse, kun ei uskalla niin. Kattoo. Mut koolataanko? Joo. Tcha tcha tcha!
Ja mikä metakka? Tiedätkö mitä mä oon miettinyt? No, kun se tosta niinku myrkkeilee noi tietyt laudat pois, niin mitä jos se menee tossa jännityksessä sekaisin ja yrittää jotain väärää lautaa, joka on oikein niin kunnolkin, ja ei se tuu. Tää saa jonkun tikuista sillä voi piipi. Onkohan siellä tapahtunut? Niin. Ehkä silloin muuten tiedät kun merkit, että se tietää iso punainen rasti. Se on silloin, että miksi tää ei nyt mikään mene? Oho, menisikö se kaatua? Sitten lähtee tanssimaan. Kun sä tsa tsa, käkää. Niin mä haluan. Tsa tsa tsa. It's crazy. It's party. Kiitos. Tää menee sairaan hyvin. Nyt siitä yleisö. Ihana, että tossa näytetään. Nyt menee kyllä jännäksi. Mä ajattelin, että ei tää niin paha ole, että ei. Sen kun vaan niin kun katsotaan tää, mut huomaa, että mä rupeen saman tien jännittää, kun ruvetaan näistä pisteistä puhua. Pisteiden jako. Meillä on iltapalat. Vihreät iltapalat menossa. Kippis. Kippis. Apuva. Goes to... Lähellä. Menee hyvin hankalaksi, jos me ei saada Jurilta yhtään pistettä. Niinpä. Ja vaikka me saatais kaikki yleisöpisteet. Ei tarvitsisi tuon Loreenin nyt voittaa. Se on jo voittanut kerran. Mutta se tulee kyllä saamaan kans paljon yleisöääniä. Varmasti. Tai vaikka sanotaan, että Suomi olisi 8. Hyvä. Vähän edes. Niin, että vaikka Suomi olisi fanien suosikki ja saisikin oikeasti niinku eniten niitä pisteitä, niin silti jos Ruotsi saa toiseksi eniten ja se on kärjessä näillä, niin tarkoittaa, että se voittaa. Niin. Mm. Tietysti. Yes. Yes. Kiitos Ranska. Yksi voitto. Ruotsista. Merci, merci. Ruotsista vai? Tämä meidän iso riemu. Nyt. Yes. Ruotsi voitettu. Nyt. Kuka siellä? Bessi. Ah, sanottiin äsken jo. Mutta sillä on satsat sää korvikset, noin mitä mä mietin. Mitä Suomi? Kypros, Austria. Austria vaan 2. Älkää antako Ruotsille. Switzerlandin 10. Miksi Suomi antaa sille 10? No. What? Miksi vaan jännittää tää? Ruotsille menee kuitenkin arvasi. Niin, koska ne ei kuitenkaan anna meille. Niin. What? Why? Jaapa joo. Okei, okay, mä tiedän mun oma tää mun top 5:ssäkin. Niin. Se oli, että Suomi 1, Ruotsi 2. Ne 12 pistettä olisi multakin mennyt Ruotsille, joten turha mun on niinku valittaa. Mä olin Norja. No mut Norja 12 pistettä. Mutta tuolla on annettu jo Israel, tuolla on annettu Italia, tuolla on annettu Ruotsi. Mm. Suomi, Suomi, Suomi. Yes! Yeah! Hyvä Norja! Kiitos! Thank you!
No, Ria on hyvä. Ihan oikeesti. Niinku, ei ne huuda muita. Ei ne. Voispa toi areenan väki päättää. No niin, katsotaan, antaako Ruotsi meille yhtään. No ei, tietysti. Kelle se on se? Israelille. Oikeesti! Ruotsi! Yhden sille! Siis... Mä oon niinku todella yllättynyt. Niin mäkin. Kaikki muutkin taitaa olla. Mut nyt. ...250 pistettä ainakin. 300, kiitos. We are about to find out what the public awarded Finland. Suomen pisteet yleisöltä. Nyt selvii se. Finland! After the public voted, you received... ...376 points! Me mentiin johtoon. 520 pistettä. Tätä mä tarkoitin sitä saada ihan mukaan. Riittääkö toi kaula? Riittääkö toi kaula? Siellä ne niin. Mut siellä ei voi olla enää niin montaa pisteitä. Tästä tuli Suomen ja Ruotsin välinen kilpailu tästä loppuvaiheesta. Eti kun Suomi veisi Ruotsin niinku ihan näillä ja muutamalla. Mut siis kakkosia on aika varma. Ei tuo riitä pisteet noille. Tai Suomi-Ruotsi maattelu. Paita lähtee. Suomi johtaa. Ja Loren valmistelee. Ruotsi ei ole saanut vielä yleisöpistää. Meni just niin kuin ennustettiin. Nämä kaksi tässä on vastakkain. Loreen. Finland, Sweden, are you ready? What is going? Joo, no. One of you will be the winner tonight. I can tell you that Sweden need a minimum of 187 points to win. Ruotsi tarvitsee vähintään 187 pistettä. Okay, here we go. Sweden! The public has given you 100 by 200 per meter. 250 points! Yep. Mut siis kuin tiukalle. Ihan siis apua, mikä jännitys näytelmä. Historian toinen henkilö, joka on voittanut Euroviisun. Historian toinen. Tavallaan pettynyt, toi meni niin lähelle, mutta tavallaan mä en tällä hetkellä osaa olla pettynyt. Niin kakkosiakin on niin historiallinen Suomen. Todella, siis oishan ne kisat niin kuin, tai viisut, mikä tää on, niin upeeta saada Suomea taas. Et kerran ollut ja pääsis ehkä näkee, mutta niin kuin, olihan toi Loreenin upea. Että ihan, oh. Kyllä mä ainakin oon iloinen tosta ihan kakkossijasta. Se on todella hyvä saavutus. Mä en osaa päättää. Mutta varmaan ärsyttävä hävitä. Se on pakko myöntää. Nimenomaan. Hyvä Jere! Hyvä Suomi! Aikas mahtavan hyvin. Hyvä saavutus. Niin on. Tyytyväinen. Niin on. Ja me ruvetaan seuraamaan Loreenin voittoesitystä, mikä ikinä olikaan. Superjännä, tasainen taisto. Saa olla ylpeä Jerestä Suomesta. Kaikkemme ollaan annettu aivan poikki.
nyt nautitaan tästä ja palaillaan viisutunnelmiin. Hyvä oli kamppailu. Nyt kyllä. Hyvää yötä.